Tervetuloa uuden videon pariin. Niin kuin tuosta otsikosta ja thumbnailista varmaan niin huomasittekin, niin tällä kertaa meillä on kanavan ensimmäinen vieras paikalla. Sen pidemmittä puheitta kutsutaan estraadille Millan pääesiintyjä, yksi Suomen parhaimpia fysiikka- sekä tekniikkavalmentajia frisbeegolfin saralla, Joonas Merelä. Morjes. Morjes, hyvää päivää. Vähän kylmä. Vähän kylmä, mutta kyllähän tää kohta on kesäkuu. Kyllä. Me lähdetään Joonaksen kanssa tänään vähän katselemaan, että miten mun heittotekniikkaa pystyisi parantamaan. Ja videon kulku on sellainen, että ekaksi testataan vähän kuinka pitkälle mä pystyn heittämään tavallaan omin avuin. Ja sitten sen jälkeen lähdetään purkaa sitä vyyhtiä Joonaksen kanssa ja katsotaan millaisia ongelmia ja erikoisuuksia siitä formista löytyy. Ei muuta kuin lähdetään katsoa mitä coachin kikkapankista löytyy ja miten saadaan Pasille tätä hommat rullaamaan. Ja tällainen varoituksen sana, niin sieltä aika lailla pommi varmasti löytyy kyllä asioita, joten siellä ruudun toisella puolella kannattaa olla myös hereillä, että tässä todennäköisesti tulee aika kullanarvoista oppia suoraan ammattivalmentajalta, joten myös itse toivon, että kesän pelit menee vähän paremmin kuin siellä Veikkolassa. Niin nyt tehdään semmonen homma, että mä otan tuossa pienet lämmöt, sitten sen jälkeen mä heittelen vähän väylädrivereita, mä käyn laserilla ne mittaamassa, lyön sitten tuohon grafiikkana ruutuun, että minkämoista se heittopituus tällä hetkellä on. Arviot on siellä, että väylikset menis ehkä 110, driverit 120. En tiedä ihan varmaksi, en ole tänä vuonna vielä distansseja treenannut, niin katsotaan mitä tuleman pitää ja sitten lähdetään purkaa Joonaksen kanssa sitä vyyhtiä auki. Nähdään kohta. Kyllä. Joonas tuossa rakentelee meille teapadia ja jätti mut oman onnensa nojaa tekee nämä lämmittelyt, että saadaan myös siihen vähän perspektiiviä, että miten tämmöinen amatööri lämmittelee. Eihän se kovin yleensä kokonaisvaltainen ole, kun haluaa päästä pelaamaan nopeasti, mutta mä teen nyt pienet lämmöt tässä ja sitten kun lähdetään sille toiselle kierrokselle Joonaksen oppien mukaisesti koittaa parantaa sitä heittoa, niin Joonas näyttää myös, että miten sitä liikkuvuutta ja lämpöjä pystyy sit oikeasti kovalla tasolla tekemään ja nehän vaikuttaa heittoisin ihan merkittävästi. Nähdään kohta. Siinä oli amatöörin lämmöt. Nyt lähdetään katsoa kuinka pitkälle mä heitän. No niin, nakataan muutama fairway tästä ja meillä on täällä tutkakin mukana, niin nähdään vähän, että parantuuko jopa yhdellä treenikerralla lähtönopeudet. Jos ei, niin mä ainakin siitä varma, että tässä on aika hyvät avaimet siihen kenttätreeniin ja se on varmaan kaikille aika tärkeää, että yhdellä treenikerralla ei varmaan taikoja pysty tekemään, mutta Joo. Katsotaan mitä quick fixejä löydetään. Katsotaan. Nyt mä rupean tempoon näitä fairwayta ja itseäkin vähän jännittää, että kuinka pitkälle nämä lentää. Meillä on tuuli ehkä ihan snadi vastainen, vähän tuolta oikeat vasemmalle, mutta katsotaan. Se oli päivän ensimmäinen, vähän nuhanen. 84. Ei mä heittänyt täysillä vielä. Vähän pitää ottaa Nyt mä jätän vähän kovempaa. Hirveän korkeeta lähtee. 88. Nokka pystyssä. Ja 88. Patrick Kane. no niin, se oli varmaan metritkin oli 88, mä luulen. Luulen vähän. Nyt vähän vakaampaa peliä. Näyttäisi siitä, että lähtee vähän nokka pystyssä. 87. Niin huonompaa suuntaan. Meillä on vielä pari fairwayta täällä. Kasi. Aika tarkkaa. 88 taitaa olla paras tähän mennessä. Hyvät lämmöt, vähän sattuu jo alaselkä. Mega Antsa 91. 91, okei. Joo. Drivereiden kimppu. Oma analyysi on se, että kaikki nokka pystyssä näytti lentävän.
vähän näytti niinku mun mielestä, näytti aika nuhaselta suoraan sanottuna. No mutta semmoinen se on normaalistikin. Ei se ihan aina nokka pystyisi lähellä, mutta ei se mitään. Muutamassa oli ihan hyvä kulma. Joo, sen takia me ollaan täällä tätä videoa tekemässä, että saadaan paranneltua. Ei varmaan yksikään edes 100 metriä. Mistä me aloitetaan? Heti parhaimmasta vassista. Ai tää olikin päällä koko ajan. Jep. No ihan hyvä, saatiin tätä matskua. No niin. Tuleeko heti ykköskiekko? Kyllä. Tää pitäisi lentää pisimmälle, mutta katsotaan nyt. No, katsotaan. Homman nimi. 91. Alright. Ihan solid. Sinne päin. 91 on niinku ennätys. 88. Yksikään kiekon lento ei ole vielä ollut ihan maailman optimaalisia. Kokeillaan tämmönen käytännön rollerikiekko, että heitetään yksi hyssäkin. Okay. Pitää antaa kyllä aika paljon hyssä. Nyt meni niin paljon Ois pitänyt ottaa tonne se tutkaus. Joo. Mä en tiennyt, että heität tonne noin. No niin, saa aika tasasta. Sitten pari breittiä. Nää ei ollut mulla päkissä vuoteen. Näistä ei ole mitään. Nää pitäisi olla aika vakaita. Niin Jep. joku anteroinen tonne. 88. Tämä oli ensimmäinen, missä oli mun mielestä hyvä kulma. Oli hyvä, tosi hyvä kulma. Tai niinku lähtökulma oli aika hyvä. Joo. Miksi se näyttää, että se silti jäi noin lähellä? Se oli varmaan ensimmäinen tommonen, mihin oli ehkä tyytyväinen. Aika samanlaista. Yksi. Ihan ok. Ja varmaan tuolla sun niinku tämänhetkinen suorituskyky menee. Kyllä, ne on aika tasasta. Ei siellä ole niinku yhtään semmoista, että meni vahingossa 20 metriä pidemmällä kuin toinen. Jep, kyllä toi on aika nopeudetkin aika niinku tasasta siellä 87, 91 välillä. Kyllä. Nyt mä lähden mittaan noin laserilla. Me jatketaan kohta ja ruvetaan purkaa, että miltä ne heitot sit videolta näyttää. Nähdään kohta. Tässä mun mielestä niinku tommoset niinku peruspalikat on niinku suht hyvin kohdallaan. Tässäkin sä heitit niinku vähän tonne vasempaan, niin se vauhti nyt menee sinne vasempaan. Jopa tarkoituksella. Jopa tarkoituksella menee tonne vasemmalle. Sitten mä en oo ihan varma tosta lantio- ja rintakehän yhteispelistä, että niinku toimiiko ne vai onko ne yrittääkö ne niinku toimia. Joo. Katsotaan vielä toi käden funktio. Joo. Tässä vähän tapahtuu silleen, että sä tuut yläkropalla niinku ton lonkan päälle pikkasen. Joo. Itsessähän toi tukijalka näyttää musta ihan solidilta. Niinku, jos katsotaan tota rintakehää. Että lantion rotaatio on niinku tosi vaikea arvioida kuvasta. Joo. Se on melkein mun mielestä niinku mahdotonta. Et sä voit tästä voi niinku arvioida silleen suurin piirtein, mutta se on tosi vaikea arvioida tota lantion rotaatioa, mutta Sitten siinä on vielä tämmönen liehuva takki päällä. Niin, liehuva takki. Kaikki näyttää yhdeltä samalta mössöltä. Jep. Mut tässähän on nyt ehkä vähän niinku tapahtuu jos miettii vaikka tarkkuutta, niin sähän tässä vähän niinku menetät sen sun katseen kohti pois sieltä kohdetta, ja olisiko tää nyt sitten, että aika aikaisessa vaiheessa se käsi niinku menee tonne valmiiksi, sä näet, että se rintakehän niinku vastarotaatio on niinku valmis jo täällä ja täällä aika aikaisessa vaiheessa, mut sitten toikin on jännä, tääkin on niinku jännä, että tää on jonkun näköinen liikestrategia varmasti, että ihan aika moni ammattilaispelaajista tekee käytännössä samalla tavalla ja ne heittää silti suht pitkälle. Joo. Mutta kyllä tuossa niinku rintakehän ja käden niinku ajoitusta
suhteessa tuohon niinku alarajaan olisi ihan hyvä ehkä vähän niinku katsoa. Että tuossa heitossahan ultimaattinen tavoite on se, että me saadaan tää olkavarsi loitonnus niinku kiihtymään tai liikkumaan nopeammin, kun hartiat pystyy kääntyä. Se ei ehkä mun mielestä ihan toteudu tässä. Joo. Eli tavoite tommonen, niinku, jos ajatellaan niinku ihan kineettistä ketjua, proximali distali efekti, eli halutaan niinku aloittaa voimantuotto sieltä niinku isoista lihaksista alarajat, keskivartalo ja sitten sieltä saada se kovin kiihtyvyys tänne raajan niinku distaaliosi, eli tänne niinku, missä kiekko ja ranne menee, niin kyllä varmasti sanotaanko näin, että olettaisin tällä tekniikalla, että pitäisi heittää kovempaa. Joo. Silleen, jos katsoo ihan suoraan, niin kuin, että mitä tässä tapahtuu, niin mun mielestä sulla on niin kuin, se voi olla sitten monesta muusta tekijästäkin kuten kiinni. pienestä vastatuulesta. ei sysätä tuuleen. On siellä pikkunen, mutta ei. Mutta silleen mun mielestä tässä niinku peruspalikat on silleen ihan suhtkot hyvin. Sä oot ihan hyvin ton takajalan päällä. Voisiko viimeinen askel olla vähän ehkä pidempi, vähän aggressiivisemmin niinku ajaa sitä lantioa sitä maata kohti, että sais niinku vastavoimasta vähän enemmän hyötyä. Toi on itse asiassa jännä, mitä mä katson omia heittoja paljon videolta, niin toi plant footin, se, että sehän tässä vähän niinku jopa niinku taakse kautta sisäänpäin. Et mulla on tosi usein itsellä, kun mä katon heittoja, niin se on niinku ihan, ellei jopa vähän niinku auki. Et toi oli niinku tavallaan ehkä erikoista huomata itselle, että se oli ehkä niinku jotenkin jopa oikeaoppisesti niinku, mieluummin ilmeisesti vähän tänne päin kuin auki. Joo, ja tässä sä huomaat kuitenkin sitten, että pikkahan se niinku kantapää tai niinku se tuki sieltä jalkaterältä vähän niinku aukeaa ehkä pikkasen ajoissa, mutta todennäköisesti se johtuu siitä, että sä nouset tällä niinku kehon ylämassalla pikkasen sen sun lonkan päälle. Joo. Niinku lonkan päälle, että No niin, käytiin tossa noita heittoja vähän läpi ja onhan siinä tehtävää, mutta oli mukava huomata, että siitä löytyy jotain oikeitakin juttuja. Ja nyt meillä on vuorossa, ennen kuin me lähdetään heittämään toista kierrosta tuohon, niin Joonas tuossa vieressä itse asiassa valmistelee. Sillä on kuminauhoja ja voimapalloja vai painopalloja, mitä noin. Kaiken näköisiä erilaisia härveleitä tossa ja katsotaan, että saadaanko tätä kohtalaisen vanhaa kroppaa vähän paremmin auki ja liikkeelle ja vähän paremmin lämpimäksi, mitä itse tuossa alussa lämmittelin. Niin katsotaan, onko sillä vaikutusta ja sitten implementoidaan, tai mä pyrin parhaani mukaan implementoimaan jotain vähän tuohon tekniikkaan myös, kuten puhuttiin tuossa, vähän ehkä pidempää askelta ja muuta. Käydään niitä sitten yksityiskohtaisemmin läpi tuossa, kun ruvetaan heittää. Mut nyt saatte nauttia, kun vanha mies ähertää ja puhertaa ja laittaa paikkoja auki ja lämpimäksi. Kohta jatketaan heittojen parissa. Otetaanko tänne vaikka? Me tarvitaan ehkä maaleja. Lähdetään tästä eka nyt sä oot vähän heittänyt jo, niin ei mennä hirveästi. Mennään vaikka semmonen mennään vaikka 6 ja 6 heittoa. Mennään silleen, että lähdetään pallon kanssa. Ja silleen, että nyt joudut lataa tänne taka-alalle ihan reilusti. Ja sit ihan vaan heität ihan kevyesti semmonen 50% teholla. Mutta keskityt siihen, että saisit, ennen kuin sä tulet täältä, niin saisit oikeasti kunnon paineen tänne etujalkaan. Ja sit vähän niin kuin, että työnnät ittees ihan kevyesti maasta ylöspäin. Joo, ja heitääks mä kahdella kädellä silleen, että siinä tulee niinku oikeasti semmonen kunnon paino, että se on oikeasti kunnon painonsiirto. Että sä niinku keskustelisit ton maan kanssa mahdollisimman paljon. Eli ensin painonsiirto kohti kaikki voima tonne, että se jalka painuu maasta läpi ja sitten työnnät ittees vähän sitä maata vasten. Ja semmoisen mahdollisimman niinku hyvällä flowlla. Ja heitääks mä siihen saman puolella, kun mä heitän vai tehdäänkö sitä molemmilla puolella? Molemmin puolin. Ja sit voit aina tehdä silleen, että aina hölkkäät siihen. Hölkkäät kevyesti, käyt oikein sen pallon, että sä saat itses vähän lämpimäksi oikeesti. Noin. Tää ei ollut kyllä käsikirjoituksesta tää hölkkääminen. Okei, eli näin. Jep. Paino tänne takajalalle. Jep. Sitten. Ja nyt kun sä menet tänne, eli menet kunnon sen jalan päälle ja oikeesti tuut täältä niinku rotaatiosta. Okei. Sieltä. Jep. Okei. Katsotaan miten sujuu.
Noin. Sitten käyt juoksemassa. Ja 6 kertaa vai? 6 ja 6. Okei. Okay. Taas täältä ja kuiva harjoitellaan. Okay. Jep. Menee liian pitkälle näin. Joutuu juoksee pitkään. Okei. Okay. Rangan kiertäjät on myös tärkeitä, niin sitten mennään täältä silleen, että lähdetään täältä, ihan täältä alhaalta ja sitten tuut aina täältä pää yli tonne. Okei. Okay. Eli tää on niinku olkapää suuntaan. Joo, on mä näytän yhden. Eli täältä. Oota vähän, Mä tänne, mä oon kamera edessä. Tosta ja sitten tuut täältä. Ja sitten sama homma. Okei. Okay. 4 ja 4. Joo, 4 ja 4. Tästä näin. Oliko se täältä? Joo, niin pitkältä sieltä polven alta kun pystyt ja sit siitä olkapää yli. Just noin. Okei. Okay. Ei vitsi, nää lentää paljon pidemmälle kuin tuolla äskeisen tekniikan. Tietää enemmän juoksua. Mä haluaisin nähdä se amatööri, joka heinäkuussa kello 17 siinä talin jonossa, kun siinä on 1,5 tuntia jono, niin heittelee näitä palloja ja hölkkäilee ympäri ämpäri. Mutta jos haluatte heittää hyvin ja pysyä kunnossa, niin kannattaa ottaa nääkin tosissaan. Okei. Sitten lähdetään rangan liikkeestä liikkeelle. Eli täältä tulee kuminahan täältä alhaalta. Kädet pysyy eli otetaan kaikki niinku rangan liikesuunnat läpi. Täältä kuminauha. Kädet tonne suoraksi. Ja sit lähdet täältä vaan. Koetat työntää käsillä kohti kattoa, päällä kohti kattoa, kyljellä kohti taivaaseen. Okay. Ja taivutat niin pitkälle kuin laki sallii. Okay. Ja ranka ihan suorassa. Joo. Otan tonne sivutaivutukseen. Okei. Okay. Niin. Mä katson vähän täältä, kuinka paljon sun ranka taipuu. Kädet siellä hartian levyisellä. Näin. Joo. Ja jalat on aika hyvät. Okay. Sitten lähdet taivuttaa. Jep. Ei tunnu kovin hyvältä. Sitten tehdään sä niitä useampi. 6 vähintään per puoli. Ai. Oho. Sehän tuntui ihan hirveältä verrattuna. Ei se toinenkaan hyvältä tuntunut, mutta toi oli niinku huomas kyllä, että joo. Ei ole niinku ihan uskomatonta se. Sitten mennään täältä. Mennään nämä yläselän-kiertäjiä. Eli lähdetään aina tästä silleen, että etujalka tulee tänne eteen. Eli nyt sä toimit tämän pakaran tän lantion päällä. Sitten lähdet vetää, kyynärpää tulee ylös ja sitten kierrät. Eli nyt tulee selän kiertäjä. Eteen, taakse, eteen, taakse, eteen. Eli sä pyörit niinku tän ja tän jalan, nyt mulla on sisäkierto, eiks niin? Joo. Mä koitan, tästä tulee samalla niinku lonkan sisäkierron mobilisointi. Sitten mulla tulee täällä, mä avaan, tulee ulkokierto. Sisäkierto, ulkokierto, sisäkierto, ulkokierto. Sitten päästät ja täältä kierrät ittees silleen, että painat tuota jalkaa niin paljon maatavasti kuin pystyt. Ja täältä, että sä pääset niinku, saat sinne painetta sinne lonkkaan. Sinne. Pidä toi koko ajan siinä. Noin. Jep. Toinen puoli. Tähän sattuu. Väärää käteen. Väärää käteen. Mun revähti, no ei revähtänyt, mutta venähti joskus nivuna, kun mä tein noita leuanvetoja. Älä kysy miksi, mutta se oli viikon kipeä sen jälkeen. Ei ollut mitään lisäpainoa eikä mitään luonnollisesti, kun mä en saanut ilman lisäpainoa joka mitään. Otas nyt toistepäin jalat. Mun pitää taas miettiä tää koordinaatio. Oikein. Niin näin. Noin. Ja sitten jalka ihan suoraan sinne eteenpäin. Tää. Noin. Sitten tuut sieltä ensin eteen.
Noin. Ja sit sieltä kyynärpää ylös. Niin näin. Jep. Okei. Okay. Ja sitten pitääkö tässä niinku koukistaa polvea? Voi vähän silleen, että voit, kunhan sä saat niinku täältä vähän niinku vähän kauemmasta. Napaa käännettyä tonne. Noin. Hyvä. Eli viet niin äärikiertoa kun pystyt. Eli tässä nyt vasemmassa kädessä on tää. Niin äärikiertoa kun pystyt. Jalat pysyy maassa. Lonkat saa kääntyä, rintakehä saa kääntyä. Ja sitten täältä tullaan yhdellä kädellä jarruttaa alas. Okay. Ja vedän sitä narua vielä silleen, että sun pitää vähän jarruttaa sieltä. Okei. Okay. Niin yhdellä kädellä ja täältä tullaan vasemmalla alas. Joo. Sieltä pidät ensin vasurilla. Noin. Ja sitten lähdetään tulee alas. Noin. Okei, okay, joo. Sieltä. Sattuu olkapäähän toi liike. Täältä tulee kevyellä vedolla. Otetaan ne 5 yhteensä. Saataisiko mä tässä lonkille tehtyä Pitää ehkä ottaa. Onko tää enempi niinku semmoista tavallaan joka viikkosta huolto kautta liikkuvuusharjoitetta vai enemmän semmoista ennen rundeja tehtäviä? Kropan herättelyjä. Niin. Tossa pystyy menemään ihan hyvin nuo loitontajat. Joo. Sieltä. Ota mä yhden askeleita. Joo. Sieltä. Ei oo voimaa. Sattuu lonkkaan ja mä luulen, että se ei ole voimasta, vaan se on liikkuvuudestakin, että se ei nouse enempää. Jos se nousee enempää. Ei nouse enempää. Jos se nousee tosta enempää, mutta mähän pystyn nostamaan sen tänne, niin eihän se liikku, se on voimasta kiinni. Okei. No niin. Tästä tuntuu semmoista, että mä en saa niinku omin voimista. No ehkä sit on voimasta. Se on voimasta, tää on voiman puutetta, poika. No niin, sit lähdet nostaa. Noin, ja sit laitat vastaan. Sit nostat, laitat vastaan. Noin, nostat, laita vastaan. Noin, nosta, laita vastaan. Noin. Sitten mä laitan tassut tohon. Ja nyt sä ammut sen tohon mun tassuihin. Ja mulla tulee nopea jarrutus. Okei. Noin. Onko se liian pitkällä, tuleeko se liian kovalla tuolta? Ei, se saisi tulla vieläkin kovempaa. Okei. Mutta sit meidän pitäisi ehkä tehdä silleen, että me otetaan vaan... Onko tässä samalla niinku, katsotaanko tässä jotain reaktio vai onko tää vaan niinku tää on niinku jarruttava niinku voima. Sieltä. Noin. Okei, eikö toi satu? Ei. Noin. Vähän niinku koet pysäyttää vaan sen kuminauhan. Joo. Noin. Hyvä. Sitten mennään, tuu vähän tänne päin. Saadaan vähän enemmän voimaa. Noin. Mene vähän enemmän alaspäin. Saat sieltä jaloista. Noin. Ei tuu vielä. Hyvä. Joko päästään heittää kiekko? Joo. Pääs. Vieläkö pyöritetään keinossa vai pelattaisiko jo pesäpalloa? Ihan muutama pari räjähtävän voiman juttua. Okei. Otetaan yksi hyppyharjoitus niinku räjähtävää voimaa ja sitten otetaan noilla kuntopalloilla. Ei tarvitse montaa toista ottaa, mutta silleen, että saadaan oikeasti voimantuottokoneesta sieltä vähän hereille. Herkistymään. Niin. Okei. Pakarathan on meidän moottorit. Ja esimerkiksi kriketissä syöttely on tutkittu, että ne juoksee tosi kovaa siihen niinku kummulle. Miksi sitä ei, kun se on semmoinen joku, mikä niillä on semmoinen vähän niinku putki, mistä ne sit syöttää. Mutta niillä on tutkittu esimerkiksi takajalan niinku voimantuottoaikoja, niin ne on niinku, jos mä en ihan väärin muista, niin semmoinen, ne on 5-7 kertaa pidempää siellä takajalalla kuin etujalalla. Eli niinku heitoskin niinku pakarat on aika suuret moottorit, että täältähän kun sä lataat, niin sä oot tämän kankun päällä ja sen lonkan pitää pystyä niinku, lantion pitää pystyä kiertyä ja se yläkehon pitää pystyä niinku säilyä siinä vähän niinku siinä lantion päällä ja sit sun pitää saada siirrettyä sitä oman kehon massaa eteenpäin ja sen jälkeen tapahtuu, eiks niin, meillä tapahtuu rystyheitossa lineaarisen liikkeen pysäytys, se vaihdetaan rotaatioksi, joka muuttuu sitten taas kiekon lineaariseksi liikkeeksi. Räjähtävävoimaharjoitus, eli lähdet tästä yhdellä jalalla, lataat niin paljon kuin pystyt tänne jalan päälle ja sit sun pitää täältä hyppää ja sit tuut 2 jalalla alas. Okei. Otetaan pari niinku kevyttä
sinne alle, että saat liikettä vähän tutuksi. Jep. Metri. Metri. Huhhuh. Se ei mennyt ihan niin käsikirjoituksen mukaan, mitä mä olin ajatellut, että tämä video menee, mutta nyt sitten tulee automaattisesti 20 metriä lisää tuohon heittopituuteen. Niin katsotaan. Se on Kroppa herätetty. Semmoinen kehon lämpötilan nosto voi vaikuttaa yllättävän paljon siihen suorituskykyyn. Siis kyllähän tässä on ihan eri tunne nyt. Koko kroppa tuntuu paljon sieltä löysemmältä ja totta kai se on paljon lämpimämpi kuin noissa omissa treeneissä tuossa oli. Kyllä niin kuin huomaa selkeästi, että on semmoinen jotenkin parempi olo niin sanotusti. Jep. Valmiimpi ehkä. Jep, sitähän se niin kuin sen lämmittely ja lämmittelyn tehtävä onkin, että vähän valmistaa niin kuin siihen suoritukseen siihen, mitä ollaan tekemässä. Kyllä. Että niistä kuitenkin, ja myöskin niin kuin vammojen ehkäisyn näkökulmasta, että paljon löytyy tutkimusnäyttöä siitä, että jos 2-3 kertaa viikossa tekee kunnon semmoisen 10-15 minuutin lämmittelyn, niin silloin voi vaikka vähentää melkein 50% sitä urheiluvamman riskiä. Ihan varmasti. Että se on niin kuin, pelkästään jo niin kuin näkee vähän vaivaa siihen, niin voi saada jo tommosella niin kuin terveitä pelivuosia itselleen. Kyllä, sehän on ihan niinku, siis konseptina niinku tuttu. Mä en voi futiskentälle mennä, ellei mä oon puolta tuntia ekaksi niinku tehnyt lämmittelyä ja muut. Fripassa mä en ole vaan jotenkin, se ei ole ehkä, no kun se ei ole niin fyysinen, ei tunnu niin fyysiseltä se rasitus kuin futiksessa ja ei ole kontakteja ja muita, niin on tottunut siihen, että tavallaan äkkiä vaan pelaamaan, että kunhan vähän niinku paikat lämpimät ja muut, mutta samalla en mä tosiaan futiskentällä menisi ikinä. Mä hajottaisin itteni eka vartija-aikana, jos mä menisin vähänkään kylmänä treenaa. Tässä iässä jo. Nuorempana se ei ollut mikään ongelma, mutta tässä iässä niin tulee kyllä vammoja aika nopeasti. Joonas lupasi, että jotain pientä viilausta koitetaan, mitä tuossa alussakin vähän puhuttiin, eli askellusta ja tätä rintamasuuntaa ja muuta, jos saisi ne vähän paremmin toimia yhdessä. Ja hyvä puoli tässä on se, että tuolla tutkalla kun mitattiin noita heittojen pituuksia, ne on kaikki aika tasasta. Eli siinä on hyvä vertailupohja. Et siinä ei ollut semmoista, että olisi mennyt ihan tavallaan pipariksi joku suoritus tällä niin kuin datan näkökulmasta katsottuna. Et se oli lähtönopeudet siinä 88, 90, jossain siinä maastossa. Niin katsotaan, pystytäänkö parantamaan. Nyt kroppa on ainakin paljon paremmin hereillä, mitä tuossa reilu tunti sitten. Lähdetään heittämään. Ja ekahan tipsi coachin kikkapankista, niin sun pitää heittää kunnon kiekoilla. Mä arvasin, että sanotaan näin, että mä myönnyn tällä kertaa, että tämä on aika hävytön Clash Diskin mainos, joka ei ole maksanut mulle tästä penniikään, mutta se, että Joonas uhrasi aikaansa, niin tää on sitten sen hinta, että heitetään. Mä itse asiassa yritin käydä ostaa näitä PG:tä pari viikkoa sitten, niitä ei ollut siellä yhtään, niin saanko mä ne omaksi? Et. Mulla ei ole niitä kuin... Miten nämä tuntuu näin hyvältä? Nyt mä lopetan tämän ilmaisen mainostamisen. Clash Diski seuraavaksi kättä taskuun, niin sit voidaan puhua enemmän. Mutta siis sanotaan nyt rehellinen mielipide, että nämä tuntuu ihan älyttömän hyviltä käteen. Niin tuntuu. Mä en ole ikinä pitänyt kiekkoa kädessä, mikä tuntuu tältä. Ja se on tää muovi niinku. Okei, onko nämä vakaita? Mitä ne on sellainen... Mulle? Ne on sulle sellainen, että ne toimii sulta tuohon antsaan. Okei. Todella hyvä tuntu. No niin. Katsotaan ihan ensimmäisen grippi. Kerros mulle sun grippiä, miten sä teet siinä? Mä oon heittänyt suurimman osa urasta ihan perus otteella, mutta mä oon tänä vuonna itse asiassa aika paljon myös testannut tätä, eli ottaa pikkurillin pois. En ole huomannut mitään merkittävää eroa, että se on vähän fiilispohjalta ja drivereita siis tosiaan, midareita ja muita, niin sit lähärit ja nää, niin mä heitän tämmöisellä. Power driveit ja muut, niin aika usein tämmönen ihan perus 4 sormen. Minkä verran sä millä sormella sä puristat ja minkä verran? No mä yritän olla puristamatta kauheasti, että mä tuntuu, että niinku, voi olla vääriä oppeja, mutta yritän pitää tämän forearmin mahdollisimman löysänä. Okay. Ja mitä mä ehkä sanoisin, ehkä niinku peukalolla niinku ehkä eniten tulee painettua, että se on ehkä se niinku aktiivisin osa-alue siinä gripissä, missä mä niinku koen, että mä teen jotain muuta kuin ihan vaan pidän kiekosta. Joo. Meillähän tämäkin on vähän silleen, että asiasta totta kai voi olla monta eri mieltä ja monta eri näkemyksiä, mutta mullakin toi Ruotsin kollega on Labrassa käynyt pari kertaa testailemaan vaikka erilaisia grippejä, mutta sehän on ihan niinku täys fakta, että kiekkohan lähtee niinku, nämä 2 sormea on niinku viimeiset sormet. Joo. Eli nämä on niinku tärkeät, että se niinku paine ja pressuri on niinku täällä. Se grippi on tukeva peukalolla ja etusormella.
miten me nähdään se asia, niin on silleen, että näillä etusormella ja peukalolla semmoinen 70-80% puristuskin on ihan sallittu. Okei. Eli jos 100%, että kuinka kovaa sä pystyt ikinä puristamaan, niin 70-80%. Okay. Ja sillä puristusvoimalla on itse asiassa niin kuin moneskin tutkimuksessa todettu, että se puristusvoima korreloi positiivisesti olkapään voimantuottoon. Okay. Eli jos se käsi, jos sulla on niin kuin tää ihan löysä, niin sitten se voi olla, että sä et saa ihan käytettyä sitä, niin, koska sitten kuitenkin niin kuin mekin ollaan niin kuin EMG:ssä niin kuin lihasaktiivisuusmittauksessa katsottu, niin täällä on niin kuin yläkropalla latsit, lavanlihakset, niin nämä on sun niin kuin voimapesä käytännössä. Okay. Niin, toi on mun mielestä tosi hyvä, että niinku, vaikka niitä lukuja on vaikea arvioida, just, että onko se 70% puristusvoima oikea, kun se on kaikille eri, mutta mun mielestä se on loistava, mistä ottaa kiinni, koska se on kaikille helppo arvioida, että purista niin paljon kuin haluat, tai mikä on se maksimi, että sä pystyt puristamaan, ja sitten hölläät sitä niin paljon, että voit arvioida, että se on ehkä näin. Niin. Se on tosi hyvä silleen, että se on niin kuin napakka, ja sitten nämä muut sormet, eli pikkurillia, niin näillä semmoinen 40-50%. Että se on oikeasti tukeva, ja sitten tärkeähän on niin kuin tässä ranteessakin ja nokkakulmassa, että niin kuin ranteessa on niin kuin vaikka jos katsotaan katsoo sitä Leppilahden liikeanalyysiä, niin mikä on tehty, niin siinäkin näkee, niin kuin, että se itse asiassa ranteen niin kuin kulmanopeus jää tosi aika suht niin kuin olemattomaksi. Eli tärkeää on se, että se puhutaan tämmöistä niin radiaalideviaatiosta, vähän niin kuin tarjolle aika tommonen tuttu, että tarjoilet kahvia koko ajan. Että se pysyy se kiekko käytännössä, että siinä ranteessa ei tapahdu niinku muutosta. Että siinä ei tapahdu niinku tänne niinku, että kahvit lentää syliin, vaan että siellä on niinku semmoinen tukeva ote siinä niinku gripissä. Ja totta kai eihän sitä kättä nyt kannata jännittää, että itseensä puristaa, mutta silleen, että kyllä siitä saa oikeasti ihan niinku pitää mun mielestä kiinni. Että, Joo. Oliko meillä muuta vielä vai? Ei, sit saat alkaa menee. Otat siitä niitä drivereita ja... Joo, luulen, että en mä näitä fairwayta nyt. Joo, ei. Otetaan drivereita. Nyt sulla on semmonen niinku... Siinä pitää olla vähän semmoista, tiiäksä... Siinä pitää olla vähän sähinää nyt. Joo. Sellainen, että siinä pitää olla niinku yritystä. Ei kuitenkaan silleen, että se menee niinku siihen, että koetetaan repiä mahdollisimman kovaa, mutta silleen, että siinä on niinku... yritystä. Toi on hyvä pointti, koska mä oon vuosia sitä tehnyt, mutta siis pyrkinyt just heittää rauhallisemmin, koska mä oon tullut itse umpikujaa, että mä en pysty sitä distanssia pidentämään, niin mä oon yrittänyt keskittyä, että se lähtisi vaan tasaisemmin. Että saa pelattua niinku hyvää tulosta, vaikka se olisi 100 metriä, mutta se lähtisi niinku tasaisesti. Niin ehkä se on se, että mut puuttuu sinne vihaisuus siitä. Heitä pari eka omaa kiekkoa, että sä oot siitä ja siitä menoksi. Kaikki on päällä. Kaikki on päällä. Siitä menoksi. Tossa on poikia, mutta jos et hirveätä earlia tuu, niin pitäisi olla turvassa, eli oikein. Jep. Se oli 92. Hei! Kato. Saatiin heti ennätys. Kyllä se, en tiedä pituusennätys, mutta lähtönopeudessa heti yksi lisää eka heittoa, kun otettiin kunnon lämmön. Jep. Okei. Sitten vähän vihaisuutta vielä vähän enemmän. Vihaisuutta siihen, semmoista aggressiivista. Se oli vähän shankki tonne oikealle. Oli vähän. 91. Joo, se jäi vähän käpälään. Siitä voit otat ne tonet sit seuraavaksi. Okei, samanlainen heitto. Se on samanlainen. Siinä se voit antaa sille kyllä antsaa. Kyllä se sun nopeuksilla, se kestää se antsan kyllä. Okay. 92. 92, okei. Vähän enemmän olisi voinut antaa, mutta noissa on niinku, jos ton saa hyvää kulmaa, niin tuossa on aika hyvä liito. Kyllä se ihan kiva oli. Vähän vakaampi. Vähän vakaampi. Joo, tää on niinku antsahommia. Jep. Kato! Te näyttää mittari. 95. 95? Jep. Okei. Ei kauheasti näyttänyt, en tiedä, kyllä se vähän itse asiassa meni, kun tuo näkyy noin kiekot, mutta 95. Jep. Uusi ennätys. On tää aika huikea parannus jo niinku tässä kohtaa, että kun ei siinä eka kierroksen saanut lähellekään. Ei. Jätääkö yksi vielä? Ota yksi vielä. Yksi brighti antsa vielä, samanlainen. Jep. Rykäsy. Yksi. Ihan hyvässä kulmassa lähti. Ehkä vähän pystyy. Jep. Okei, käykö mittaamassa? Käy mittaamassa. Grafiikasta näette, niin lähtönopeushan nousi siitä 91, mikä oli se ekan kierroksen maksimi, niin 95, ja sehän näkyy sitten heti metreissä, eli se DD1, mikä lähti 95
release speedillä, niin se oli 113 metriä ja pari muutakin, olisikin jotain 110 ja muuta. Et siihen ekaan kierrokseen nähden niin merkittävä parannus kyllä. Kyllä, todella merkittävä parannus, että siinähän voi olla monta tämmöistä niin kuin fysiologista selittävää tekijää, niin kuin lihasten lämpö, niin kuin kehon lämpötilan nosto, voimantuottokoneiston niin kuin herättävästä voimantuottokoneistoa. Että... Ja kyllähän se tuntui paremmalta nyt heittää, että ei ollut niin kankea olo enää siinä, kun meni. Että... Sillä voi saada just varsinkin niin kuin amatööriheittäjät, niin tyypillistä, niin kuin jos mietitään sitä kineettistä ketjua, niin siellä ne suurimmat virheet on niin kuin siellä lantion ja rintakehän ajoituksissa, ajoituksissa niin kuin siinä heittäessä. Että, ja niitä yleensä niin kuin haittaa sit, niin kuin lonkkien ja rintarangan niin kuin liikkuvuus ja keskivartalo lonkkien voima-ominaisuuksien niin kuin, vähän niin kuin puute. Että, niin kuin tenniksessäkin on, niin kuin, tenniksen syötössäkin on tutkittu esimerkiksi, että niin kuin syötön voimasta, niin 54% tulee alaraja ja keskivartalo, noin 20% oli olkapäästä ja 15% noin kyynärpäästä, loput ranteesta, eli aika vähän tulee niin kuin ranteesta. Niin ne alarajat ja keskivartalo on aika tärkeässä osassa. Ihan varmasti. Mitäs tuollaiset lähtönopeudet katsojia varmasti kiinnostaa, että haluaa vertailupohjaa tämmöinen amatöörin, niin kuin keskinkertainen amatööri vastaa Suomen huippupelaajan lähtönopeudet tuossa heitossa, niin minkälaisista erosta puhutaan, että mitä siellä kärjessä löytyy, kun tutka laitetaan päälle? Meidän parhaat jätkät heittää siellä, tuohon mun tutkaan kovin heitto heitetty niin kuin normaalilla vauhdeilla 133 kilsaa tunnissa. Joo. 133 kilsaa tunnissa, mulla 95, niin on siinä aikamoinen ero, ei tarvitse miettiä, miksi ammattilaiset heittää myös aika pitkälle. Et sanotaan, että noin touraavat pelaajat heittää niinku keskimääräisesti varmaan, jos mun pitäisi niinku heittää, mä oon kuitenkin noita heittodataa tässä nyt 3 vuoden aikana niinku kerännyt ja aika monta pelaajaa niinku profiloinut, niin jos mun pitäisi heittää silleen keskiarvon, mä sanoisin, että varmaan joku 115 kilsaa. Joo. Se 110-115 kilsan paikkeilla on varmaan niin kuin keskiarvo. Mitäs maailman huiput? Vois kuvitella, että Anthony Barellalla on varmaan yksi nopeimpia. Niin ne menee varmaan just sinne 130-140 väliin tuohon tutkaan. Nime 3 semmoista maailman huippupelaajia, jotka on tavallaan ihan eliittiin noissa lähtönopeuksissa. Osaatko? Ei tarvitse olla niinku dataa, mutta osaatko arvioida? Wiggins, Barella, Barella ja Iiklekin on kyllä aika kova ja Lisottikin on aika kova, mutta kyllä mä sanon nämä Suomen jätkät, Saukko ja Kuoksa. Joo. Ne on kovia kavereita. Se on jännä kyllä, koska Kuoksan heittohan ei näytä miltään. Tavallaan, että siinä tapahtuu mitään erikoista. Se on niin semmoinen smoothi kaikki ja sitten se lähtee niin uskomattoman. Muutaman kuvan nähnyt, olisiko Kippikseltä vai muusta, kun se heittää takapäin kuvattu. Niin se on jotenkin niin uskomatonta, miten se voi lentää lähes 200 metriä ja se näyttää tolta. Kun taas toi Saukkoriivellä on aika samantyyppinen tekniikka kuin Kuoksalla, mutta Saukkoriive jotenkin se näyttää räjähtävämmältä se sen heitto. Joo, ja sitten kun niitä heittoa oikeasti katsoo, niin niillä on ihan eri strategia lähestyä sitä heittoa Saukolla ja Kuoksalla. Vaikka se näyttää samalta, niin niillä on ihan eri niin kuin liikestrategiat. Että Kuoksa käyttää, Kuoksa on tosi matalalla, sillä on melkein 90 asteen niin kuin reisikulma. Se on niin kuin tosi lähellä maata ja Saukko tulee sitten taas aika paljon pystympään ja Saukollahan on paljon pidemmät kädet kuin Kuoksalla esimerkiksi. Että siellä on niin tämmöisiä niin eroja. 95, okei. No mutta siinä oli iso parannus siihen, mistä lähdettiin kuitenkin. Että... Joo, ja siihen, niin kuin, siihen fiilikseen, ainakin itsellä huomaa sen, että jos oikeasti valmistautuu kunnolla siihen harjoitukseen, mitä tekee, niin kyllä siitä harjoituksesta saa sitä enemmän irti. No, oli, ja eihän tuossa ehtinyt niin kuin kauheasti muuta vielä tapahtuu. Eihän hirveästi muuttanut edes heittotyyliä. Et ainoa ero oli se, että otettiin oikeasti kunnon lämmöt ja kropan herättelyt. Ja sillä tuli niin kuin saman tien semmoinen 10 metriä suurin piirtein keskipituutta lisää ihan vaan kenttäpituuteen. Ja sen voi melkein pelkästään kreditoida siihen niin kuin kropan herättelyyn ja muuhun. Että näitä niin kuin lopussa käytyjä asioita, niin nämä on tosi vaikea implementoida tuohon heittoon yhden treenikerron perusteella. Ja kuitenkin tuossa pitäisi, jos heittoa niin haluaa niin alkaa purkaa ja palasia ja miettiä sitä niin harjoittelua, niin siinä pitäisi kuitenkin sit huomioida sit monta muutakin tekijää, että pitkäjänteistä työtä vaatii. Ja sitten kuitenkin tuo heittoharjoittelukin samalla tavalla kuin mikä muukaan tahansa harjoittelu, niin semmoisia harjoittelun perusperiaatteita pitää niin kuin noudattaa, että näissäkin pitää se lähtötaso selvittää ja sitten siihen että siellä on niin kuin nousujohteisuutta ja ärsykkeen vaihtelua ja
siellä niinku nämä harjoittelun perusperiaatteet toteutuu. Kyllä. Se musta tuntuu, että välillä frisbeegolfissa niinku tosi monella unohtuu se, tai niinku ei ymmärretä sitä varsinkaan heittoharjoittelusta niinku nousujohteisuutta. Kyllä. Että se aika paljon niin monta kertaa kentälle ja sitten heitetään niin paljon, että kyllä. Sitähän se monilla on. Sit kun väsytään, niin... Tämä ehkä olikin enemmän tämä video suunnattu semmoiseen, jotka oikeasti haluaa parantaa sitä peliä. Että kyllä mä ainakin vaikka tietenkään, voi olla, että mä en edes kisaa tänä vuonna, mutta totta kai joka kerta kun radalle menee, oli se kavereiden kanssa tai kisoissa, niin ainakin itse haluaa suoriutua mahdollisimman hyvin siitä. Ja jos sitä haluaa tehdä ja ei halua pelata huonosti, niin tämmöiset tavallaan kenttätreenit ja kaikki muut, niin ne on melkein pakollisia. Että frisbeegolf on siitä hieno laji, että sitä voi toki harrastaa millä tavalla niin kuin tahansa, mutta itse ainakin tykkään niin kuin pelata parasta mahdollista tulosta ja nähdään vähän vaivaa sitten sen eteen. Jep. Mutta tämä oli ainakin mun osalta tässä. Me ollaan aika paljon tänään puhuttu. Ja kuvattu. Kyllä. Mä en edes uskalla katsoa, kuinka isoa tiedostoa mun puhelimella odottaa, pitää siirtää, mutta alkuperäinen suunnitelmahan oli myös käydä Forea läpi, mutta ei varmaan, mä en ainakaan tiennyt, että tässä menee näin paljon aikaa, niin me jätetään se Fore sitten ehkä myöhemmälle ajankohdalle, mutta suuret kiitokset Joonas Merelä. Ei mitään. Olit täällä. Toivottavasti nähdään näissä merkeissä vielä uudemmankin kerran. Ja Flashdiskille loppuu vielä terveiset, että inboxi on auki. Nähdään seuraavassa videossa. Kiitos kun katsoitte. Se on moro.